está. Ai, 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 kun oli todella, todella tyylikä, todella tyylikä, yksijalkainen vippi. Kuten huomaatte, näissä pyörissä on todellakin vähän modelluudettu tätä hommaa, että tämä homma olisi vähän helpompaa näille kundeille. Sieltä löytyy vähän hitsattu vähän tukea ja kaiken näköistä pyörät sen hoitava. Oi! Surma! Valtava surma, siitä se laitetaan! Nyt pojat keksivät kyllä tällaisia temppuja vastaavat olla nähty edes montaakaan Lahdessa, eli pojat keksivät koko ajan vaan lisää. Ja näin, homma toimii tupla trikki laitetaan siihen ja tämä kunnon landing ja no footer backflip ja on Nick Bradley New Zealand. Jälleen siis trapi. Tyylikäs backflip Martinilta siihen, niin se on niin sanotulta loistavaa pyöränhallintaa. Ai, vielä se oli kyllä todella aina, että jalka jää tuohon takkoon, mutta ei. Ja sydän tykistää, kun nämä pojat heittävät temppuja ilmaan. Jälleen tulee backflip. Haettiin sieltä oikein itseluottamusta backflipille ja näin se homma toimii. Vielä yksi hyppäjä on tulossa. One-handed seat-wrap siihen, niin nyt on huutoa hyvä yleisö! Lähtöön rinteestä vielä!